Hyvää huomenta. Tänään on perjantai ja viimeinen päivä, kun mä kuvaan tätä vlogiputkea. Hei, kerro tai kommentoi, mitä sä oot tykännyt tästä vlogiputkesta. Me ollaan Vyvyn kanssa aamulenkillä. Täällä on aivan ihana aamu, aurinko paistaa. Me tehdään nyt vähän pidempi aamulenkki kuin yleensä. Tervetuloa seuraamaan mun päivää. No moi! No moi, moro. Miten menee? Ville, hyvin kiitos. Moskis Ville sun ääntä? Vai no, mun? En mä tiedä kumman. Molempien. Mä kuulin, että joku vauva siellä niin kuin jotain. Mä ajattelin, että sä oot joku lapsen kanssa. Ah, niin, sain niin. Ville. Niin. Mä lähdin just ajelee salille. Viikon viimeinen treeni. Tän kun mä jakson puristaa, niin huomenna on sunnuntaina sit lepoo treeneistä. Äiti soittaa. Vastataan sille. Monelta se lento huomenna lähtee. 11.40. Mä olisin kyllä niin mielellään se ottaa. Niin, mä tiedän, mutta... Joo, mutta se ei sovi samu juttu. Joo, mä en... Tiedätkö sä mitä niillä viikonloppuna? En. Musta tuntuu, että niillä ei nyt kai kerrankin, että niillä ei ehkä olisi mitään. Fun fact. Mä oon oikeesti ihan pro taskuparkkeerauksessa. Voin ihan ylpeänä sanoa. Ja mua ei niinku pelata yhtään jännitä, koska mun isä opetti... Tai se opetti mua. Se oli mun autokoulun opettaja. Tai siis mikä se on? Opetusluvalla opetti mua. Se Tää on kyllä tosi ahdas paikka. Ja kiva täällä sen mörssärillä. Mut se opetti mua hinkkaan niin kauan, että mä oikeesti osasin tehdä sen vaikka unissani, sen taskuparkin. Ja tää meni nyt täydellisesti tähän ensimmäisellä. Ja tää oli oikeesti tosi ahdas paikka. Mut se on mun semmonen niinku ylpeyden aihe, että taskuparkit luonnistuu kyllä multa. Ja nyt salille. Tän päivän treenivaatteet on hyvin värikkäät. Mä kyllä tykkään hirveästi pukea myös mustia treenivaatteita. Tänään mennään näillä. Pakko sanoa, että nyt on kyllä aika hyvä fiilis, kun viikon treenit on purkissa. Kyllä toi aika kova setti vetää noin 5 treeniä putkeen, mutta nyt on oikeasti voittaja fiilis. Ja hyvä fiilis ottaa viikonloppu. Kävin ostaa tuoretta lohta. Mä ajattelin, että mä haluaisin tänään illalla tehdä. Että tehtäis lohta ja perunaa ja sitten kasviksia ja sitten joku freesisalaatti. Ja tilliä. Pilkoin tähän kaikki kasviksiin, mitä meillä oli kaapin pohjalla. Herkkusieni, paprikaa, kesäkurpitsaa, papuja ja punasipulia. Siinä on mun lounas. Siellä on minuuttisuikaleita joukossa. Tää on tätä, kun säheltää, niin kokikset lentää lattialle. Ja sitten vielä kahdat puuterit pöydälle. Joo, mä
tossa meikkasin ja vähän laittauduin. Kuvasin etukäteen About You haulin. Se pitää postaa maanantaina, mutta kun me lähdetään huomenna Rovaniemelle ja tullaan vasta maanantaina, niin mä päätin kuvaa sen etukäteen. Nyt seuraavaksi mä ajattelin, että Ville tulee kotiin ja me lähdetään käymään kattoo yhtä tracksuittia, mitkä me molemmat saadaan. Käydään vähän testaa niitä. Ja sit mä lupasin käydä Sofiaa moikkaamassa. Ja sit vaan pakkailua huomista varten. Eli me lähdetään huomenna Rovaniemelle. Sunnuntaina Villellä on siellä keikko, me mennään jo huomenna sinne. Niin ihan kiva tommonen pieni viikonlopun reissu. Ja tää on kesän viimeiset festarit. Siellä on siis Simerokki. Unohtui se mainita. Ja sille aika kiva, että ei tarvitse stressata treeneistä, että kun sain nyt tehtyä tällä viikolla kaikki treenit. Ihan vaan nyt silleen nauttii tästä viikonlopusta. Toki dietti kyllä siellä toteutuu. Ootan kyllä super paljon ensi viikkoa ihan sen takia, koska mulla on ensi viikon keskiviikon synttärit ja silloin mä saan syyä vähän enemmän. Niin se mielessä. Nyt mä siivoon tän läjän perus, kun mä aina kuvaan, niin mä heitän vaatekasan tohon. Joo, mä tajusin, mä en ikin näyttänytkään, että minkä mä sit ostin eilen, niin tämän ostin. Tää oli vaan jotenkin niin mun näköinen, enkä raskinut sitten jättää kauppaan. Niin tämän ostin. Mä tykkään jotenkin, että tää on vähän tämmönen kropattu, eikä semmonen yliiso. Mut silti ei ole liian tiukka, että tää on niinku löysä. Joo, ei lähtenyt mulle tracksuitti mukaan. Se oli todella iso se huppari, niin en ottanut sitä, mutta Ville sai ja se oli oikeesti tosi hieno. Nyt mä menen Sofialla käymään, vähän kuulumisia vaihdellaan. Palautan sille itseasiassa, mulla on sen joku lasikippo, niin tän myös sille. Juu, se oli ehkä vähän riski toi paidan väri. Ja eka kertaa päällä. No, siinähän on nyt meikkiä, kun kokeilin äsken niitä vaatteita. Ja täällä Sofia nyt auttaa. Katsotaan, tehoako vänish. Sofia jumppailee. Eli milläs viikolla se nyt olet? 3.7. Kohta se tulee! Entäs jos se syntyy jo huomenna? No toivottavasti ei. Oli vaan ihana nähdä Sofiaa ja vaihtaa kuulumisia nyt kotiin syömään. Ja sitten pitää alkaa pakkailemaan. Pakkailla huomesta varten ja varastosta käydä hakemassa toppotakki, koska Rovaniemellä on ilmeisesti aika kylmä. Se on kesä ohi. Kello on 2:06 ja mä itses vaihoin mun iltapalan ja iltaruuan paikkaa, koska me tehdään tänään sitä lohta myöhemmin. Niin syön nyt tämän mun iltapalan. Ruoka syöty, niin nyt ehkä ajatus kulkee vähän paremmin. Mä nyt aion ihan rehellisesti kertoa mun fiiliksiä ja tuntemuksia, mitä mä nyt ehkä oon käynyt tässä ihan lähipäivinä läpi. Ja Sofiallekin tossa niin kuin äsken avauduin, niin mulla on tosi kova tahto kisata ja nyt on jotenkin realisoitunut toi kisojen siirto ja oikeasti silleen on jatkanut taas satasella sitä diettiä, mutta sit tajunnut, että oikeesti tässä on vielä 2 kuukautta. Ollaan ihan rehellisiä, niin mähän on siis ollut 6 kuukautta jo dietillä. 1,5 vuotta. Mä valehtelisin, jos mä väittäisin, etteikö mulla tää dietti painaisi. Mulla on siinä mielessä niin kun vähän haastava tilanne, että kun mulla ei ole mitään muita kisoja tässä 2 kuukauden aikana, kun vasta niin kuin ne NFT. Monilla kisaajilla on, no ensikertalaisilla on ne Kotkan kisat, niin se on niille semmoinen yksi välietappi. Että sitä niin kuin tätä 2 kuukautta pilkotaan johonkin välietappeihin. Tai sitten osa menee sinne Arnoldeihin ja se on niin kuin ennen sitä NFT. Niin mulla ei ole mitään ennen sitä NFT. Musta tuntuu, että mulla on se kisa jossain kaukaisuudessa. Tässä mä nyt niin kuin joka päivä, totta kai, vedän diettiä 100%, vedän treenejä, annan itsestäni kaiken, mutta tässä on annettu myös jo jonkun aikaa. Niin kyllä mä niinku sanon, että dietti on vähän niinku painanut. Niin tossa vaan niinku avauduin Sofialle näitä mun fiiliksiä, mutta sit se saa jotenkin mulle, tai se tietää, että kuinka tärkeä juttu tää on mulle ja haluun niinku tehdä ja haluun oikeasti kisata.
niin se vaan tsemppas mua ja mä voin luoda itselleni vähän sellaisia omia välietappeja tähän 2 kuukauden ajalle. Ja ne olisi just se, että mä nyt otan tosi paljon ensi viikkoon niitä mun synttereitä ja mä voin syödä ja se taas sillä jaksaa taas niinku sit hetken aikaa. Sitten vaihtuu elokuu syyskuuhun, sitten syyskuu pitää painaa täysiä ja sitten vaihtuu lokakuu ja sitten siinä on 2 viikkoa kisoihin. Tossa on mun välietapit. Täällä pienet reissuun lähtemisvalmistelut. Mä kokkasin just mulle lauantaille lounaan, sunnuntaille lounaan, lauantaille päivällisen, sunnuntaille päivällisen. Ja sit tässä on mulla kaurahiutaleita mukaan. Tänään on kyllä tullut häärättyä tässä keittiössä, mutta täällä valmistelen just meidän iltaruokaa, eli lohta. Sitten mä keitän kukkakaalia, parsakaalia ja siellä on perunat. Oh my god, nam. Jipi kattoo sieltä. Tässä meidän dinneri. Meillä on kyllä todella keltaiset valot. Ville. Syötiin ja oli kyllä ihan sairaan hyvää. Ja meillä oli ihana tunnelmallista olla täällä. Oli kynttilöitä. Kauhean veti. Ja aihin käyttää koiraa ja sit sammutin kaikki kynttilät ja todettiin, että meillä ei enää tulta. Meidän siis sytkär meni rikki. Ja nyt me yritetään keksiä kaiken maailman keinoja, että me saatais tulta ja laitettua takas ne kynttilät. Nyt Ville yrittää grillin kautta sitten. Kato! Siinä on nyt. Nyt voi sytyttää. Okei, siinä on. Nyt saadaan taas vibe. No mitä? Se saa nyt tämmöstä salmon. Oi, saaks salmon jäätelöä? Tullakin on lohipäivä. No mees katta. Tässä on aika pimeetä, mutta mä alan lopettelee tän My Dayn sekä tän vlogiputken tällä kertaa. Laita peukku ylös, jos sä tykkäsit tällaisesta vlogiputkesta ja haluaisit, että mä teen uudestaan. Kiitos, että sä katsoit tän videon ja ehkä jopa nää kaikki videot. Me palataan taas seuraavassa videossa. Siihen asti, moikka!